10. päivä tänään, 10. luukku, homma alkaa pikkuhiljaa mennä aika levottomaksi. Että pistä 6kin sen mukaan se tunnelmi. Epilepsia, varoitus. Pistetään tää nyt ihan rauhaksi. No niin, siitä. Okei. Suklaapukki. Helsingissäkin näkee niitä katutaiteilijoita, niitä vaikka niitä kuparihukkoja, niin. Tai robottimiehiä. Niin vastaavanlainen hahmo tehdään Matista. Tässä on meidän mallikappale. Tämähän on ihan normi pukki vielä. Siinä se on. Tämmönen me tehdään Matista. Tää haaste on mielenkiintoinen siinä mielessä, että siinä missä me ollaan keksitty tää idea, niin me ei ole vielä tähän hetkeen keksitty sitä toteutustapaa. Niin. Meillä on pallo ollut tässä monta eri ideaa. Suklaavanukkaasta spraymaali, mutta musta tuntuu, että se spraymaali saattais olla se, että se ei ympäristöä niin paljon. Pukki tuli alas sinulle liukkaalta kanalle. Ruveta maalaamaan. Jep. Yeah. Mitä on hyvä, että sä heilut. Mulla on iso runkulta. Tää maalihan on luultavasti siis semmonen ihan maali, joka on tarkoitettu jonnekin täysin muuhun kuin tekstiileihin. Joku laittaa nyt, että jollain tekstiiliväreillä olisitte saanut paremmin. No ei löydy tähän hättään. Kokeillaan nyt täysin. Enemmän kuin suklaapukki, niin tosta tulee mulle mieleen se, että jos herännyt jo sitä katuojaa, se pukki. Joo, tää menee niin ruskee. Ihan siis semmonen näyttä. Ihan siis semmonen geneerinen pummi. Et sä lahjoja, kun puhut tuolleen siitä. No, kyllä pukkikin... Tontut kuulee! Et sitä pukkikin voi vähän roustaa. Ei sillä huumorita joo. Seuraavaksi vuorossa housut. Onko noin Matti liian pienet? Mä en vieläkään näe tarvetta, minkä takia me jättää oikeasti nuo housut peritä ruskeiksi. No niin. Nyt ne on maalattu, molemmat on tyhjiä, niin jätetään ne nyt sitten sinne yö yli kuivumaan ja yö nähdään sitten. Oi, mitä ihme? No niin, elikkä seuraava päivä. Ja käydään nyt kahto, minkälaiseksi ne on ne muuttunut. Joo. Asut. Nyt kun maali on kuivanut, niin kahotas. Kato. No niin. Millainen sväkä sieltä löytyy? No ei jumala. Ei. En tiedä. Tää on nimittäin just se, kun ois ojasta herännyt joku pummi. En mä tiedä. Ehkä meidän pitää nyt keksiä tähän vähän jotain muutakin, kun ei tää nyt ihan niinku odotusten mukaisesti mennyt. Tää ei oo ihan siellä, mutta on tää hyvä pohjaväri. No näin tää nyt ihan p***mäikin. No olihan tämähän. Tässä nyt kävi sillä viisi, että me ostettiin 9 kiloa suklaa vanukasta. Jos nää hoitas homma. Joo. Eiköhän meikäläistä suklaapukki tule. Kyllähän nyt jokainen niin kuin taiteilija oman estraadinsa vaatii. Tässä on sun. Jätesäkeistä tehty. Sopiva tommosen. Ihan hyvä. Tää näyttää, että mä oon tekemässä kohta kuin murha tän päälle. Sahaamassa sitä ruuja. Mä oon kattu liikaa tän matialle. Tossa on sopivasti järvi vieressä, mihin me sitten dumpataan sut. No niin, jos. Hyvä luukku oli, terve. Me ruvetaan laittamaan näitä suklaavanukkaita nyt tähän ämpäriin. Että Matti voi sitten tehdä kunnon semmosen chocolate bucket challenge sitten se oikeastaan. Niin tää muuttui semmoseksi. Tämmöseltä näyttö oli se miesten vessat, jos joku nainen siellä miettii. Tekis mieli vaan syyvä tää kaikki. No niin. Nyt saatiin ämpäri täyteen. Piti vähän nopeammin sahtua. Ja samalla kun vähän jännitti, niin hyvin onnistu. Kato! Ämpärillinen suklaata. Kato mitä se hölnyy. Jäi siis disclaimer, siinä ei oo. Siinä ei oo. Ei todellakaan. Herranjumala, siis niin urpoja. Kaikkihan sen tajus, että toi on vitsi. Tai usko. Tai usko. Tuo kaikki heittää nyt Matin niskaan niin, että siitä tulee suklaapukki. Kyllä. Kyllä. Nyt Matti näyttää ihan, että se on jonkun niin kunnon ketoalueen pimp. Niin ehkä vaan joo. Tää on... Nyt pitää mennä Matti omalla parralla. No, minulla on melkein joulupukin parra. No. No. Ei nyt ihan, mutta melkein. Ehkä nuoremmilla vuosilla. Elikkä tavoitteena on tämmönen. Ja katsotaan, miten lähelle päästä. Eikä siinä. Voit ite loiskauttaa nää päät. Annahan tänne. Ole hyvä. Nyt lähtee. Noni, ään. Noni. Tee, nyt. Hei! Expectations!
reality. Tää on just se. Tää on taidetta, et sä voi arvostella taidetta. Niin, tää on moderni taide. Tää kaikki näkee tän niinku omalla tavalla. Tää on lopi niinku oikein. Ehkä tää on niinku tämmönen Matin niinku tulkinta niinku joulun kaupallisuudesta. Niin mäkin saa samaa fiilikset. Onko apina, joka leikki omalla ulos täällä? Mikä tästä muuttu? Mutakylpy. Pakko muuten sanoa, että tää on aika kylpy. Elikkä tässä oli meidän tavoite. Tähän me pystyttiin. Onks tää sun mielestä hyvä taitos? On. Puhutteleva. Joo. Annahan se. Kät. Moi. Mä rupan syömään. Vaikka tää nyt jäi vähän niinku vajaa. Ehkä. En tiiä. Niin, kyllä mä silti annetaan sulle 3 pistettä. No niin. Riski otettua. Mattihan on nyt oikein syöttävän hyvän näköinen. Ja... en mä tiiä. Kunnon chocolate tähi on nyt. Joo, BBC. Ja mitä nää huomenna uuden lukupari? Kyllä. Morjes. Moro. Tuo jotain uuden tyylistä kannibalismia tuossa noin. Suklaapukki syö suklaapukki. On tää nyt aika brutaalin näköistä. Kyllä minä on paremman makuun kuin tämä. Bold statement. Ei mitään. Nää huomenna. Moro.